Kakikuu on yritysten ja organisaatioiden kumppani vastuullisuustyössä aina sen aloittamisesta tulosten seurantaan ja raportointiin asti. Asiakkaanani saat minulta käytännönläheisen, ymmärrettävän ja asiantuntevan avun vastuullisuustyön tekemiseen. Jokainen asiakkaani saa minulta eväät tarkoituksenmukaiseen vastuullisuustyöhön luottamuksella ja oikeaan hintaan siten, että hänen organisaationsa voi tehdä todellista ja oman kokoistansa vastuullisuustyötä. Tästä hyötyvät ympäristö, ihmiset ja yritys tai organisaatio itse. Minä olen Jukka, kestävän kehityksen asiantuntija. Yritysvastuu ja siihen liittyvä kehittäminen ovat erityisosaamistani. Kestävän kehityksen koulutus Hämeen ammattikorkeakoulussa yhdessä pitkän yrittäjäkokemukseni kanssa antavat minulle erinomaiset valmiudet ja syvän näkemyksen yritysvastuun asiantuntijatyöhön. Yritysjohtamisen erikoisammattitutkinto ja pitkä työura yritysjohdossa ja yritystoiminnan kehittämistyössä auttavat siinä paljon. Yritysvastuu kuuluu kaikille yrityksille ja kaikki yritykset ja organisaatiot voivat tehdä vastuullisuustyötä. Kaikilla teoilla on merkitystä ja jokainen yritys voi tehdä oman kokoistansa ja näköistänsä vastuullisuustyötä. Autan siinä mielelläni. www.kakikuu.fi